Mulla on alkan raskaudessa jo 3/3 tällä hetkellä, eli enää 12 viikkoa olisi laskettuun aikaan. 3 kuukautta, mieli se menee äkkiä. Se on, siis vauva on niinku ihan ovella. Mulla on semmoinen fiilis. Ovella. Niin. Se on ihan melkein täällä. Me ei olla kauhean paljon Thomaksen kanssa vielä keskusteltu nimivaihtoehdoista. Ollaan käyty muutamia keskusteluja. Meillä ehkä se vielä, kun me ei tiedetä, että onko meille tulossa tyttö vai poika, että joutuu miettimään aika laajaa skaalaa tässä vaiheessa näitä nimiä. Me ajateltiin tehdä nyt tämmönen video tänään, että me ollaan molemmat etitty semmosia lempparinimiä. Hyviä vaihtiksia. Niin, tytölle ja pojalle. Ja me ei olla kerrottu etukäteen näistä meidän löydöksistä. Meillä on molemmille täällä puhelimissa. Ja tällä videolla me aiotaan kertoa ne toisillemme ja reagoidaan niihin ja samalla te myös kuulette, että minkälaisia nimiä me ollaan ajateltu. Aloitetaanko me tyttönimistä vai poikanimistä? Tervetuloa mukaan. Saanko mä esittää ensimmäisen nimen? Tytö vai poja? No tää on tyttönimi. Okei. Okay. Okei. Okay. Mun mielestä tää on hyvä. Tämmönen kuin Armi. A-R-M-I. Armi on lyhentymä nimestä Armida. Sen taustalla on latinan armata, aseistettu. Siis joo, mä kyllä tykkään islaasta armi. Sopisi tosi hyvin. Lyhyt ja tommonen kiva nimi. Ja taas, että jos tän sanoisi englanniksi... Mulla tulee mieleen just Armi Kuusela, niin tää missi, tää maailman tai Suomen ja maailman kaunein nainen. Niin oho, sehän on se kuuluisa, kuuluisa. Mä googletin tän, niin se ei mulla tulla vastaan siellä. Mutta armi, joo. Tämä tuli siis tämä nimi mulla vastaan, kun mä luin yhtä lastenkirjaa meidän lapsille, ja siellä oli semmoinen, niin kuin tämmöinen, kun joku hahmo menee päiväkotiin, niin siellä oli henkareissa tai naulakoissa lasten nimet. Niin siellä oli yksi, siellä luki Armi. Armi, that's a good one. Otanko mäkin nyt tyttönimen täältä? Joo, tehdään niin. Okei. Tämmöinen kuin Aune. Mitä toi ilme sanoo? Aune. Aune on vanha suomalainen muoto Agnes-nimestä. Nimien taustalla on kreikan kielen sana agnos, siveä, puhdas. Ja tämä on ollut Suomessa tosi suosittu 1900-luvulla. Okay. Tämä on niinku tosi vanha nimi, Aune. Okay. Ja suomalainen tuommoinen. Okei, okay. Aune. Ja sitten mä mietin, jos mä sanoisin sen englanniksi, Oni. Aune. Eihän. Me kyllä sanotaan se sitten vaan Aune. Joo. Ei paha, ei paha. Mutta et kuitenkaan ihan tykännyt. No vähän niin kuin mä olin silleen, no mutta tässä tämä onkin, miksei me olla haluttu kertoa toisillemme ollenkaan mitään, kun ne tallennetaan nyt ne ensimmäiset reaktiot. Eli just se, että mitä se ensimmäisenä herättää sun mielessä just, että miten se kirjoitetaan. Onko se U-la vai N-llä vai I-llä? Tiedätkö sä niin kuin tälleen? Niin. Aune. Tämä on kova poikanimi. Tapio. Tapio. Eikö se ole? Nimi Tapio johtuu muinaissuomalaisesta metsänhaltija Tapiosta. Mä tykkään kyllä Tapiosta. Tämä oli kyllä hyvä. Oliko sun isän nimi Tapio? Tapani. No joo, mutta mä ajattelin, että mä oon kuullut tämän jossain. Joo. Tapanin päivä. Tapio. Tapio. Se sointuu kivasti suussa, mä tykkään siitä. Joo, tosi vahva. Tapio. Isla Asta Tapio. Toi ei tullut kyllä mun, niin kuin, mähän siis näin nyt etin semmoisesta nimipäiväkalenterista. Ai, katot. Et mä en nähnyt kyllä Tapio-nimeä siellä. Mä katsoin meidän lasten Spotify-soittolistasta kaikki biisejä, mitä soi, ja sit mä katsoin, jos siellä tulee esiin jotain suomalaisia nimiä. Sit mä kuuntelin ja katsoin, niin kuin ihan niin kuin kaikenlaiset lähteet on nyt katsettu ja kaiveltu, niin kuin, että mistä tulee esiin erilaisia nimiä. Täällä olisi tämmönen pojan nimi kuin Aapeli. Aapeli on suomalainen muunnelma Aabelista, joka alkuperänä on hebrean hevel, joka tarkoittaa henkäystä tai katoavaisuutta. Ja mikä se olikaan? Aapeli. Aapeli. Mä kerkäsin mennä tuonne hebrealaisen. Heveli. Aapeli. Isla Asta ja Aapeli. Niin. Sitten mä mietin, että varmaan Australiassa me mentäisiin, niin joku sanoisi meidän sukulaisista siellä niin kuin Abel. Abeli. Niin, se varmaan tuli Abel Tasman. Niin, just niin. Aapeli. Joo. Abel. Aapeli Halloran. Siinä on Aata ja Aata. Mutta et tykkää sun ilmeä tommonen. Ei, omani on parempi. Ei, mä sulattelen niitä. Tää on hyvä. Nyt on tyttönimi taas. No niin. Olivia. No joo, tykkään. Toi oli eka mun listalla, mutta kun se on niin jotenkin niin tosi monella. Ai on. On. Okei. Mä tykkään siitä tosi paljon, se on niin nätti nimi ja se sointuu kauniisti. Niin, Olivia.
Se sopii englanniksi. Niin sopii. Olivia Halloran. Mutta minusta tuntuu, että se on niin jotenkin niin joka paikassa tällä hetkellä, että mä en ehkä sen takia sitä ottaa tähän mullista. No joo. Mutta hei, munhan Olivia on latinaa ja tarkoittaa olivipuun lehvää. Toinen tyttö. Toinen tyttö. Tässä on itse asiassa kaksi vaihtoehtoa, että kumpakin on mun mielestä kiva. Tämmöinen kuin Estella tai Estelle. Mä koitin siis Estella, oli se mikä mulla oli mielessä. Mä en muista jotain sarjaa tai elokuvaa, me katsottiin missä oli Estella-nimi, muistatko? Ja sit mä sanoin, että kumpakin. Joo, niin oli. Tää löytyy Yle Areenasta, kun Matkalla maailman ympäri 80. päivä. Niin oli, se oli siitä. Joo, Phileas Fogging, niin kuin kadotettu rakkaus. Estella. Estella. Mutta niin kuin suomalaista. Niin, Estella. Estella. Mä koitin etsiä siitä niin kuin tietoa vähän, että mikä se nimi on, mutta sitten löytyi vaan tästä Estellestä, niin kuin eellä, että se on ilmeisesti yleisempi. Estelle. Ja se on lähtöisin latinankielisestä sanasta stella, joka tarkoittaa tähteä. Vähän niin kuin asta on niin kuin tähti. Niin kuin. Ja se on tullut niin kuin englanninkielisillä alueilla 1800-luvun aikana yleiseksi. Okei. Okay. Aika hyvä. Mutta tämä on semmoinen niinku kiva nimi mun mielestä etunimeksi, mutta se voisi olla myös niinku toisena niin nimenä esimerkiksi. Niin, Armi Estelle Halloran. Siis mun just saying. Näin me kato istutetaan toisillemme näitä, että kumpi saa paremmin niinku ujutettua toisen päähän, niin sitten mä itse asiassa tykkään Armista. Minä voitin. No ei, tämä ei ole mikään kilpailu. Mun toinen poikaehdotus nimeksi olisi Ludwig. Hei, nyt varovasti. Kaikki Ludwigit siellä on, yes! Se voi olla tuplavella tai tavallisella. Ei, just toi noin. Että jos pitää niinku arpoa, että onko se tuplavella vai tavallisella, niin se on niinku hankalaa. Se teit ton ilmeen, niin että mitä sä niinku... No sanotaan näin, että Ludwig tavallisella vielä. Ludwig. Liian vaikea nimi. Siinä on niinku V-tä ja G-tä. Ei joo. No, on tavallaan. On, siinä on D ja G. Okay. Ludwig on germaanisperäinen miehen etunimi, jonka alkumuoto Klodowich merkitsee kuuluisaa soturia. Kela Ludwig Halloran. No, Ludwig von Halloran. Se kuulostaa niinku Ruotsin kuninkaalta. Niin. No. Musta se on niinku Isla Asta and Ludwig. Kuule, sulatellaan tätäkin sitten. No, täällä olisi tämmönen pojan nimi kuin Augusti. Augusti on suomalainen asu latinan Augustus-nimen lyhentymästä August. Ja se tarkoittaa kunnian arvoisa. Se oli niin kuin alkujaan Rooman ensimmäiselle keisarille myönnetty kunnianimi. Joo, Augustus joku, suuri. Joku noissa A-merkisissä nimissä, niin siinä on jotain. Augusti. Mun mielestä se niin kuin kans viittaa sit elokuuhun, milloin on laskettu aika. Niin kuin Augusti. Toi on aika hyvä. Hyvät perustelut. Vähän parempi kuin germaanilais alkuperäissoturi. Vähän. Mutta jos mä ikinä tapaan ketään, jonka nimi on Ludwig, mä vaan voin nostaa hattua, kun se on mun mielestä very cool name. Okei, sit me siirrytään meidän tyttö kolmas vaihtiksiin. Kolmas tyttö vaihtis nimi. Amelia. Tykkään. Ja Amelie on myös nätti. Niin on. Onko sekin sun listalla? Ei, mutta se voisi olla tähän sama. Eli Amelia tai Amelie. Amelia on naisen etunimi. Se on Amalia-nimen muunnelma, mutta on tosiaan käsitetty myös eri alkuperää olevan Emilia-nimen. Myös. Mikä? Amalia. Amalia. Tulee kuin sun äidin kanat mieleen. Joku oli Amalia. Sitten kolmas tytön nimi. Alma. Alma. Toisaalta nyt kun mä luen tätä uudestaan, niin tulee vähän Isla, Asta ja Alma. Että meillä menee kyllä sit ihan sekaisin nämä. Niin kuin. Mä voin luvata, että Isla ja Asta, mutta tämä on varmaan kaikista kotitalouksissa, että oli ne nimet, vaikka Miki, Tomi ja Pate, niin ne menee sekaisin. Mikä ikinä se nimi on, se menet sekaisin, sä sekoitat ne. Mutta Isla ja Asta, ne on niin samanlaisia. Aluksi oli niin vaikea, varmaan eka puoli vuotta oli niin kuin Ista ja Asla, mitä me sanottiin. Joo, niin on. Ista ja Asla. Eikä vaan me, vaan muutkin niin, myös. Niin. Sen huomasi niin kuin muskareissa tai sun porukat tai mun porukat, niin kuin kaikki. Miten se menikään? Tai, kun ne on aina yhdessä, ne on jotenkin, jotain tapahtuu aivoissa. Tämä Alma voi siitä olla vähän hankala, mutta mä tykkään tästä nimestä. Alma on kyllä ihan hyvä. Ja se merkityksiä sanalle Alma ovat armas, suloinen, hellä, suopea. Ja tämä on tullut 1908 suomalaiseen almanakkaan. Toi on hyvä. Tässä on meitsin kolmas poika nimi vaihtis. Eli eikö toi jo... No, onko se vasta kolmesta? Joo. Okay. Tuntuu, että on tosi paljon nimiä tullut. Samuel.
Samuel. Samuel. Ja varo vähän. Mun mielestä täältä puolesta nyt tulee tosi paljon say what? No kun ihan Samuel, tämmöisiä villiä korttia. Samuel. Se oli se meidän oppaan nimi Afrikassa. No, tai Samuel Jackson. Onhan nyt Samuelia ja maailma täys. Sun tuli ensimmäisenä meidän afrikkalainen safariopas. Mutta se oli kova häijä, tosi kova tyyppi. Niin. Samuel tarkoittaa miestä, jota Jumala kuuntelee. Suoraan jostain Raamatusta. Se saattaa olla. Mä en voi laittaa lähteenmerkintöä, kun mä en nyt ihan varma, mistä mä poimin näitä. Mutta Samuel Halloran, Isla Asta Samuel. Se on mun ehdotus. Take it or leave it. Mietin tätä asiaa. Okei. Kolmas pojan nimi mulla on täällä Onni. Mun mielestä se on ihana nimi. Se on lyhyt. Joo, se on lyhyt. Suomalainen miehen nimi. Nimen katsotaan kuvastavan vanhempien tunteita lapsen syntyessä, tai se voidaan käsittää toivomukseksi, että Onni seuraisi lasta koko hänen elinaikansa. Toi on muuten hyvä. Ja sitten kun mun faija aina tykkää kääntää suomalaisia nimiä, niin kuin vaikka Järvinen tai niin kuin tällaisia nimiä, että ne on tosi semmoisia vähän niin kuin luonnonläheisiä nimiä. Että se on aina ulkomaalaisen niin kuin korvaan kuulostaa niin kuin vähän niin kuin jotain alkuperäiskansan nimi, niin kuin Järvinen tai Metsänen tai Lahtinen tai joku tämmöinen. Niin sitten tavallaan sit, kun meillä olisi vaikka Onni, niin sitten mä voisin kertoa sille, niin kuin the translation of your name Onni means happy. So that's why you are happy. Tai en mä tiedä. Niin kuin, että mä saattaisin, siinä olisi sellainen pieni tarina. Että... Niin. Mun mielestä Onni on tosi, tosi nätti nimi. Niin kuin lyhyt ja yksinkertainen ja merkityksellinen. Isla Asta ja Onni. Tämmöinen nimi kuin Eliana. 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 Merkitys. Jumala on vastannut. Eli englanniksi God has answered. Mä en tiedä, mistä nämä uskonnolliset jutut tulee tähän näin, mutta ne vaan, nämä on jostain sieltä ajalta. Sä oot jostain Raamatusta. Ei, no vanha testamentti on selailu äkkiä. Control F, find names. Eliana on suurelta osin hebrealaista alkuperää oleva feminiininen nimi, vaikka se paljastaa vakuuttavia siteitä antiikin Kreikan myytteihin. Sen hebrealaiset juuret asettavat Elianan muunnelmaksi sanasta Eliana, niin kuin yllä. Eliana. Jakaen sen merkityksen. God has answered. Eliana. On ihan kiva. Joo. Kyllä mä tykkään. Miten mä oon niin alkaa hikoiluttaa nämä perusteet? Sä oot tosi hiljaa ja sä kuuntelet. Sä sanoit, I don't know. Mut ei Eliana. Siis, niin, Isla Asta Eliana. Eliana Halloran. Niin Eliana. Eliana. Sä sanoit sen suomeksi ja englanniksi. Niinku, mä pelkään, että toi nimi on vähän semmonen, että sit moni sekoittaa sen niinku Elinaa. Tai tavallaan. Ai et sanois, että Elina, eikö Eliana? Ei vaan niinku, että... Niin kuin varmaan menee sekaisin. Se, Elina, että... Emilia, eikö Eliana, mikä se nyt oli? Elina, Eliana. No mua koko ikäni sanottu niin kuin Tuomas tai Toomas. Mutta eikö se ole ärsyttävää? No se tavallaan, mutta sitten kun sä kuulet sitä niin kuin 30 vuotta, niin sitten se on vähän silleen, ei toi osaa lukea tai kirjoittaa. Not my problem. Seuraavana tyttönimenä Inka. Inka on hyvä. Nyt mulle tulee flashback. Mulla on mun hyvän kaverin koiran nimi on... Tai entisen koiran nimi on Inka. Semmoinen vinttikoira. Hyvin rakas koira. Nyt se tuli mieleen. Mutta siis ehkä... koska Inkan nimeähän me mietittiin silloin jossain vaiheessa, niin kun ollaan edellisillä kerroilla mietitty nimiä. Niin ollaan. Niin Inka on ollut silloin yhtenä vaihtoehtona. Että siitä me ollaan kyllä tykätty ja edelleen mä tykkään tästä. Inka on kyllä hyvä. Isla Asta ja Inka. Ja tämä on lyhentymä Inkeristä tai Ingridistä. Ja sitten mä katsoin, että mitä ne niinku merkitsee, niin siellä on semmoinen merkitys kuin Ing-jumala tai kaunis. Että ne tulee jostain tuolta. Beautiful goddess. Muinaiskandinaavisesta nimestä tai jotain. Inka on kyllä hyvä. Mä en ole tätä koiraa tuntenut kyllä ikinä, että minua se ei häiritse. Se oli hyvin rakas koira. Man's best friend. Hei, mennäänkö me nyt poikiin taas? Okei. Mulla oli äsken Samuel, nyt tulee. Okei. Adam. Adam. Kato, joka kerta sinne. Adam. Samuel. Ludwig. Niin, Adam. Niin Adam. Adam. Adam on yleinen etu- ja sukunimi, joka juontaa juurensa Adamiin. Raamatun mukaan ensimmäisen Jumalan luoman ihmiseen. Adam-nimillä ja lyhenteillä tunnetaan myös lukuisia muita asioita. Suomessa nimi on käytössä myös muunnelmana Aatami. Eli menikö toikin vähän niin kuin silleen... No, ei, no mä lupaan, mulla niinku... vähenee nyt kohta. Okay.
No, mulla näitä vielä riittää. Okei, hyvä. Seuraava on oiva. Oivakin me ollaan joskus, kuulostaa tosi tutulta. On vai? Okei. Kuuluu 1800-luvun lopulla vakiintuneeseen nimityyppiin, johon kuuluvat nimet kuvastavat lapselle toivottuja hyviä ominaisuuksia. Nimi juontuu hyvää, kelpoa, mainiota, oivallista, tarkoittavista suomen kielen sanasta oiva. Hmm. Oiva. Ja tämä on pojan nimi? On. Oiva. Niin, mutta niin, voisi olla varmaan tytönkin nimi. Vähän niin kuin oiva, kun on oivariini, niin kuin se voi, niin mulla tulee siitä niin kuin oiva, niin kuin nainen. Tästä varmaan tykkäät. Mm. Isabella. Isabellan alkuperä on Elisabetin tavoin hebrean kielen Jumalan lupausta merkitsevässä sanassa Elisheba. Isabella. En mä tiedä. Isabel. Ihan nätti nimi, mutta jotenkin kauhean fiini. Semmoinen niin, se röystäilevä, kuninkaallinen. Tai... Nyt on varovainen, tuolla on varmaan joku Isabella. En mä tarkoita sitä niin, pahalla. Ei niin, mutta mikä sun tulee mieleen. Niin. Niin. Mutta ehkä mä oon hakenut tällaista Ludwig, Isabel. Mm. Mm. Ja sit mulla tulee mieleen se salkkareitteen, se ilkeä. Okei, no mä en kattonut. En mäkään katson pitkään aikaa. Joo, niin, me ei katso. Mä joskus ehkä, kun sä oot kattonut, mä oon ehkä vähän. Mutta siis, joo, tää salkkareissa on mun mielestä käytetty kaikki sen hetken kuumimmat nimet, mitä silloin on ollut markkinoilla tarjottavana, silloin kun on keksinyt varmaan ja käsikirjoittanut niitä ihmisiä. Mm. Mulla tulee yksi toinen salkkarinimi, mitä mä oon kuullut suurustumaan. Okei. Mä en siis tiedä salkkarin. Seuraava tytön nimi. Tää on itse asiassa mun vimppotytön nimi. Ha? Onko sun nimi? Toi oli mun viimeinen. Joo. Mm. Tämmönen kuin Seela. Seela vai? Ei, kun S-llä. No mutta kato, siinä se. Seelan lähtökohtana saattaa olla hebrean kalliota merkitsevä sana Sela, joka vanhassa testamentissa on sekä miehen että paikan nimi. Seela. Se on naisen nimi Suomessa. Isla, Asta ja Seela. Seela Halloran. Niin. Siila. Seela. Niin kuin Shaila. Alkaa tulla semmoinen kuumotus. Niin, oh, no. Niin, eikö se ole, kun joo, toinen alkaa niin kuin arvostella. Vähän arvostella toisen nimen. Oh my god. Mulla on selkä aivan joo, märkä. Onpa rankkaa. Koita kestää tämä. Mulla on täällä kaksi miehen nimeä vielä. Onko sulla kuin monta? Eli seuraava. Beni. Niin kuin B-E-N-N-Y. Tai Benjamin. Ja tämä oli se toinen se salkkarinimi. Mm. Benjamin. Silleen, hei Beni. Siellä on niin kuin Benjamin on se nimi. Ja sitten on, hei Beni. Hei Benjamin. Isla, Asta ja Benjamin. Meillä on jo Ausseis yksi Ben. Niin onkin jo, totta. Nyt se tuli mieleen. Benjamin on miehen etunimi. Nimi on peräisin hebreasta ja tarkoittaa oikean käden poikaa tai onnenpoikaa. Raamatun vanhassa testamentissa Benjamin on laajan suvun kanta-isä, Benjamin. Mm. Mut, niin. Mut tuo, onko se liian fiini sun mielestä, niin kuin Benjamin? On se ehkä. Mut jos Suomessa... Jos mä kaipaisin jotain vähän tavallisempaa ehkä. Niin, eli jos sulla tulisi vastaan joku lapsi leikkipuissa, joka nimi on Benjamin, niin kutsuuko sitä, hei Benjamin, tuu tänne, vai onko se niin kuin Beni? Hei Beni, tuu tänne. Beni. Niin, ja se kirjoittaa iillä, Beni. Ei yllä. Ei Beni. Vaan Ben. Tämmönen nimi kuin Enzio. Enzo. Enzio on käsitetty 1800-luvun lopulla käyttöön otetuksi käännökseksi latinan nimestä primus, eli ensimmäinen. Eli Enzio. Enzio. Zetalla. Enzio. No Enzio. Ei. Enzio. Enzio. Se on tosi vanha perinteinen suomalainen nimi. Mä en ole ikinä törmännyt Enzioihin. Enzio. Se on just semmoinen pappanimi. No mä en ole törmännyt pappaa, joka on Enzio. Enzio. Eli ei jatkoa. Se kuulostaa mulle oudolta mun korvaan. Silleen, että mun pitää sitä sanoa pari kertaa, niin sitten ehkä. Mulla on viimeinen poikanimi nyt tässä. Okei. Okay. Tää on kova. Tää on villikortti. Thomas. Hmm. Oikeesti. Ihan oikeesti. Hei, tietääköhän ihmiset, että... Ai, että mä kutsuisin sinua ja lasta samalla nimellä. Tää jatkuu vielä. Eli nyt aika hikoillut vähän sikana. Niin siis Halloran suvussa se miespuolinen nimi, joka kulkee niinku suvusta ja sukupolvesta toiselle, on Thomas. Se on niinku se, joka kantautuu. Mut etunimenä, jos nyt puhutaan etunimistä, no niin ei. Haluaisit sinä antaa etunimeksi Thomas. No kerrotaan nyt vähän, mitä Thomas... Sä esittelisit itsesi ja lapsesi, niin tässä mä oon Thomas ja tässä on Thomas. Okei, okay. Tiedätkö, kun on näitä... Thomasin poika, tai tiedätkö, on Jukan poika, tai niin kuin näin, niin muistatko, kun mä mietin, että mitenköhän se menee Englannissa, niin kaikki tämmöiset nimet kuin Jackson tai Johnson,
niin ne tarkoittaa, että joskus kauan sitten on ollut joku faija, joka nimi on Jack, ja sillä on annettu Jackson. John ja Johnson, Johnson, niin kuin tälleen, niin kela. Thompson. Thompson. Noin. Thomas, espanjankielisissä maissa nimi esiintyy muodossa Thomas, sillä että se A:n päälle tulee semmoinen pieni viiva. Tsekissä muodossa Tomáš, niin kuin A:n päälle viiva ja S:n päälle semmoinen nuoli. Että mulla vähän kummallinen olo. Semmoinen ihan niin kuin pyörryttää. Ehkä tässä ei kierrä ilma nyt. Pientä aukko. Meppä kävelee vähän sen, hei. Älä nyt mene maa. Toihan on niinku pahinta. Veripää, vähän pitää saada veripää. Sinne meni mun Thomas monologi. Tita on vähän huono olo. Kiitos, kun katsoitte tämän videon. Ei, mulla on vielä yksi. Tita on vähän huippaa. Synnytys on hyvin lähellä. Ei ole lähellä. Vauva on jo ovella. Ehkä tää oli niinku liikaa tää Thomas. Ehkä meidän pitää tehdä video kotisynnytyksestä, että jos tämmönen tilanne kävisi, niin miten me synnytetään kotona. Mutta siinä kaikki täältä ei erää. Ei, kun mulla on yksi nimi vielä. Mä koitan saada Titan tuolta lattialta. Okay. Viimeinen nimi, ehdotus. Tämmönen kuin Untamo. Untamo on suomalaisen kansanperinteen henkilö, joka esiintyy lähinnä kahdessa roolissa. Toisissa tarinoissa Kalervon eli Kalevan suvun vihollisena, toisissa taas uudisraivaajana, Untamo. Se on aika fiini, tommonen kalevalainen pitkä nimi. Perinteinen. Mutta mä tykkään, että meillä oli tässä tämmöisiä tosi realistisia niinku jotain, mihin ihmiset voi niinku tarttua, että on kuullut, että tää on niinku hyvä ja lyhyt ja yksinkertaisesti. Sitten on tämmöisiä niinku, vähän niinku tämmöistä kuninkaallisia nimiä tai tämmöisiä niinku hienoja nimiä. Mutta kyllä tässäkin nyt selvästi pystyy päättelemään, että mistä toinen tykkää ja näin, että mitkä ainakin pääsee jatkokeskusteluihin. Ja voin melkein luvata, kun ei nyt tiedetä, että kumpi on tyttö vai poika, niin tällä videolla esiintyi meidän tulevan lapsen joku nimi. Mahdollisesti. Se kilahti mun korvaa silleen, mä koitin olla tekemättä ilmettä siihen, mutta niinku se oli niinku toiseen. Joo, mulla taas vähän tuntuu semmoinen heikohkolta. Hei, meidän pitää lopetella nyt, kun Titta alkaa huippaa joo, tässä. Joo, pitää kun mennä pitkäkseen hetkeksi. Että ei synnytys vaan ala nyt. No ei se nyt ala vielä. Okei. Okay. Noniin, mut hei, kiitos kun katsoitte tämän videon. Laittakaa kommentteihin, mistä nimistä te tykkäsitte eniten. Olisi tosi kiva kuulla. Ja nähdään ensi videolla. Yes. Moikka! Moi.